Historiallinen näkymä Yyterin rannalta. Seppo Lehdon varpaat hiekalla. En ole helvetin moneen vuoteen kävellyt missään hiekassa kuin Tampereen rannoilla, niin tupakannatsoja, pullonkorkkeja. Oli sitten missä tahansa Rauharannassa, Suolijärvellä, Hervantajärvellä, niin aina on pakko tulla sätkänaamalla. Täällä Yyterissä on tupakointikielto ja itsestäni selvää on sama IRA-kohtalo. Pitäisi olla jokaiselle tupakoitsijalle, pitäisi ampua polveen, kun tulee semmoiseen kohteeseen, että ne saisi mennä pussipäässä tupakille johonkin kallion koloon ja siellä sitten piilottaa natsansa. Seppo Lehto kiittää. Yyterissä on mahdollisuus kävellä paljain jaloin. Kuntavaaliehdokas Tampere vaatii Tampereelle samaa. Eli rannat puhtaaksi tupakannatsoista, lasinsiruista ja muista roskista ja spurkut jorpakkoon, jos eivät muuten osaa itseensä tappaa. Se on moro.